Jonkun pitää nyt olla kapteeni, ketä seurataan. Selvä. Roni, sinä oot järjestänyt tämän matkan. Painakaa oikeat hiirinäppäit käsi ylös. Ja sitten osoitetaan kaikki johtajaa. Tehdään tämmönen äänestys. N-Y-T. Nyt. Ai minä! No niin, mä äänestin itteeni kanssa, niin Noniin, mennään sinne. Hyvä, kun mä lähden tästä kuitenkin ekana. Noniin, mennään sinne. Saanko matkanjohtajat kysyä yhden kysymyksen, että minkä takia meidän pitää kiivetä tonne vuoren huipulle? Mennään sinne ylös, niin me nähdään sitten, jos tulee joku laiva tai joku. Ei tää sumus näe mitään. No niin, ei mennä tänne huono. Vaikka on johtaja, niin hyvä, että käytetään demokratiaa. Pysyykö suis mukana repun kanssa? Joo. Armeijasta tuttu peräjää sitten, jos meinaa pudota. Peräjää, mihin Kevi jäi? Mä kattelin, tossa oli tommonen. Mä oon tulossa. Sulla olisi joku guidebook sun repussa. No, lukekaa vähän. Miten tähän tossa vaihdetaan? Eiku tossa. How to not die. Siis Roni, meidän matkanjohtaja, siis lukee How to not die -opasta.